Tosiaan, tänään on lähtöpäivä Tour Dividelle. Nyt on perjantai 7. päivä kesäkuuta. Ja illalla junalla Helsinki-Vantaalle ja huomenna aamulla sitten lähtee lento Calgaryyn tuonne Kanadaan. Mikä on sitten Tour Divide? No se on 4400 kilometrin pyöräkisa Kanadan Banffista New Mexicoon, eli pohjoista etelään suoraan Meksikon rajalle, ja reitti päättyy siihen Meksikon raja-aitaan. Paljon siitä voisi kertoa kaikkea, mutta kaikkia kun ei tiedä, niin katsotaan mitä videoilla sitten tulevaisuudessa näkyy. Eiköhän se sitten selviä, minkälainen reissu tästä tulee. Mutta joo, tässä on nyt hyvin tämä päivä vielä aikaa vielä tehdä viimeisiä valmisteluja, ja ajattelin, että kuvaan nyt pyöräesittely- ja varusteistelyvideo vielä tässä ennen lähtöä, ja sitten pyörä vaan laatikkoon ja reissuun. Katsotaan mitä tässä tulee. Vähän alkaa niinku pikkasen jännittää. Eilen menin nukkumaan, niin aika paljon ajatuksia pyöri kyllä päässä, että mitähän tässä seuraavan 1,5 kuukauden aikana tapahtuu. Siinä olisi työkalu Tour Dividelle. Pyörä on Salsa Cut-Road vuosimallia 2020 ja on silloin nyt 4 vuotta ajanut ja joku 35 000 kilsaa testattu, että on sopiva pyörä itselle. Sitä on päivitetty nyt semmoiseksi, mitä on kokenut tarpeelliseksi, minkälaisen haluaisin on pyörän olevan, ja kauhean tyytyväinen on ja varmoin mielin lähdössä reissuun sillä. Pikainen pyörä, speksaus, vaihteisto ekana. Vaihteistonahan on siis SRAMin Apex 1, jota on pikkasen päivitetty. Eli vaihtajaan on vaihdettu Ratio-Technologin pidempi takahäkki ja kahvaan on vaihdettu sitten se ratas, että saa yhden napsun tänne lisää. Eli käytännössä pystyy käyttämään 12 vaihteisia pakkoja ja näin edespäin. Takana on 1052 GX Eaglen pakka ja ketjuna XX1. Ajan koko reissun yhdellä ketjulla, en ajatellut sitä vaihtaa missään vaiheessa, niin otin parasta mitä rahalla sai. Edessä on 3/4 eturatas. Välitys on aika tiheä, mutta sillä pystyy ajaa nyt 30 hyvin. Ja tietysti kun retkikamat ja pitkä matka, niin eipä sitä nyt kun se vauhti nyt on niin justiinsa. Kiekot. Kehät on DT Swissin XMC 350 kuituset. Ja takanapa on DT Swissin 350. Tykkään sitä ratset vaparista, mikä on aika varma ja helppo huoltaa tarvittaessa. Renkaat, Continental Racekind 2.2 tuumaset. Kevään on nyt ajanut niillä ja hyvin rullaava rengas on kyllä. Kiekot kasautin M-Carbonin toimesta ja sattupa vielä niin kiva juttu Tori Tuusulajärves, että JGV eli Juuso Karake Workshop oli rihtaamassa kiekkoja siellä ja tuli puheeksi, että aika kovalla reissulla on lähös ja kiekot pitäisi saada viimeisen päälle iskuun. Niin Juuso sitten vielä rihtasi nämä kiekot siellä. Et nyt on aika varmat ja hyvät kiekot. Sitten eteen Dynamo Napa. Dynamo Navasta saa virtaa Supernovan etuvalolle ja Supernovan takavalolle. Ja sitten tietysti ladattua USB-laitteita. On täällä yksi varavirtalähde täällä, joka on sitten Dynamon jatkeena, mistä saa sitten virtaa Garminiin ja muille laitteille. Kahvat on tietysti Apex 1 ja hydraulisilla jarruilla. Aartangot on laittanut, saa vähän vaihtaa ajoasentoa ja vastatuulessa pääsee vähän matalemmalle. Ihan hyvät. Jarrut on joku ihan perusramin, ei mitään hipojarruja. Ja putkiosat on muuten Salsan alkuperäiset alumiiniset. Ja satula on SQ Lapin 614 malli.
hyvä satula ollut. Kyllä oikein yllättynyt, että miten voi olla noin mukava. No sitten on vielä tää karhuspreiteline on tällä puolella. Tein sen hiilikuidusta joku aika sitten ja tosi toimiva tuli. Kiva askarrella tuollaisia pieniä kilkkeitä pyörään. Mutta siinäpä yhtä lyhkäisyydessään pyörä, ei mitään ihan kummallista. Keula en tainnut muistanut sanoa, että Roxoxid on vaihtanut vielä 100 milliä joustavan keulan ja se on kyllä ollut tosi mukava. Olen sanonut, että paras päivitys mitä pyörää voi tehdä on laittaa siihen joustokeula. Siitä tulee aika paljon parempi ajaa sitten hankalas maastossa. Eiköhän se ollut pyöräpuolelta siinä ja sitten varustehommia seuraavaksi. Etulaukku itse tehty harness-mallinen Ultra 200 kankaasta ommeltu. Sitten on tällainen pieni verkkotasku tässä edessä, mikä on tosi mukavaksi käytännölliseksi tämän todennut, että voi ajon aikana sieltä ottaa tavaraa ja tukkia sinne tavaraa ja pistää vaikka pyyhkeen kuivamaan ajon ajaksi ja niin edespäin. Sitten tankopussukka, taas jälleen kerran itse tehty. Magneettiavaussysteemillä läppä tässä päällä, ettei vesi mene suoraan tänne pussin sisälle. Ja tällainen littana malli, mulla ottaa polvet ainakin helposti, jos putkelta ajaa, niin tein tällaisen vähän kapeamman tähän, niin ei sitten haittaa putkelta ajattaa, se ottaa polvet siihen. Revela Designin Mactan 2000 Top to Pack. Tää on kyllä loistava idea, on kyllä tähän laukkuun otin kyllä ihan puhtaasti tästä, mutta tää on toimiva, niin kyllä sitä voi hyödyntää. Runkolaukku itse tehty Ultra 200 kankaasta. YKK on 8 milliä leveä vedenpitävä vetoketju vielä, pistin vielä läpän alle sen, että varmasti on mahdollisimman hyvin vesi- ja kuratiivis, ettei kura pääse tuohon vetoketjuun. Taskut molemmin puolin. Täällä on sellainen pienempi tasku ja tällä puolella on sitten isompi tasku. Satulalaukku, Revela Designin Terrapin 14 litraa muistaakseni tilavuus. Vuosia on käyttänyt tätä ja on kyllä ollut tyytyväinen. Se on tosi tukeva ja hyvä käyttää. Ja sitten on vielä viimeisenä työkalupussukka, jossa on oikeastaan kaikki työkalut ja pyörähuoltohommat. Siinä oikeastaan laukut, mitä on pyörässä kiinni, ja sitten seuraavaksi sitten laukkujen sisältö. Ja siitä varusteet. Satulalaukusta lähtien takaa eteenpäin. Ja vaatteet. Yhdet ajovaatteet. Pestään matkalla, en ota toisia. Sitten tällainen välitakki. Tämä on ollut hyvä tällainen hupullinen välitakki. Se pitää hyvin tuuleen ja hengittää kuitenkin tosi hyvin. Irtolahkeet. Kuorivaatteet. Rapin kuoritakki. Montanen kuorihousut. Ei pidä loputtomiin vettä, mutta ihan riittävällä tasolla kuitenkin. Kevytuntuva takki. Sitten tällainen pieni tuulitakki, sadetakki. Tilanteita varten, että jos pikkasen ripsii vettä, niin laittaa sitten tää, ettei vedä kuoritakki päällä sitten. Yövaatteet, villasukat ja 1 kerrasto. Heijasti liivi totta kai. Pari puffia. Tietysti likainen lakeus. Kuorihanskat. Nämä on pelastanut mut monen kerran sormien kylmettymiseltä. Sitten otan kylmille keleille tällaiset joku Rexin hiihtohanskat. Sitten ohuet työmiehen hanskat. Ne on hyvä olla aina mukana. Nämä on niin käytännössä ei vie mitään tilaa ja ei haittaa vaikka katoisikin. Sitten lyhkäiset hanskat, ajohanskat. Lisäksi tulee 1 teepaita vielä. Itse asiassa tämä mikä mulla on päällä. Vielä ja shortsit, mitkä on jalassa. Vaatteita ei ole paljon. Voihan sitä matkalta ostaa sitten lisää, jos tulee tarvetta. Ja
pestään sitten sitä mukaan, kun on mahdollista ja aikaa. Sitten runkolaukku. Runkolaukun sisältö, eli runkolaukus on, mulla on tällainen yksi laukku siellä, jossa on, tää on sellainen niin sanottu crapback, eli tää on mukana sitten aina kun lähtee pyörästä pois, niin tää otetaan mukaan. Täällä on sisällä siis passi, varavirtalähde, laturi ja johdot. Et jos loput tavarat varastetaan, niin kun nämä on mukana, niin on aika hyvä tilanne kuitenkin. Sitten on toinen varavirtalähde, eli tämä on 20 000 mAh ja sitten tämä on 10 tonninen. Tämä on mitä mä lataan Dynamolla. Eli navigointiin ja live-seurantaan Garmin 66i-malli. Ja sitten hygienia, pieni pyyhe, sellainen vauva-rätti, toimii tosi hyvin, kevyt ja pakkautuu hyvin pieneen ja ihan riittävä. Pieni pullo saippualle, aurinkovoidetta, jotain yleisvoidetta, hammastahnaa, hammasharja, hiilikuitu varrella. Kevyemmäksi ei saa enää siis hammasharjaa, että se on nyt sitten tässä. Tämähän on yksi syy, miksi tää on miksi mulla on tällaista hiilikuituputkea. Lyhkäisyydessään siis ostin vääränkokoista teltta kaarta ja hyödynsin sitten kaiken näköiseen tällaiseen sitä liian pientä putkea. Deodorantti. Voi olla, että jossain vaiheessa, kun lähdetään kisaajamaan, niin lähtee pois, koska vie vaan turhaa tilaa ja ei haittaa, vaikka haisee vähän pahalle. Dynemasta tehty pussi näille. Sitten ensiapu. Pussi on tehty Dynemasta. Varapiilarit, sideharso, tamponi. Tamponi on aika monikäyttöinen juttu, että sitä voi käyttää muuhunkin kuin siihen, mihin se on tehty. Sytyttää vaikka nuotio viime kädessä. Kertakäyttöhanskat. Sitten on tällainen haavan sidontapussi, sakset, rakkolaastaria ja desinfiointiliivoja ja vähän laastareita, lääkkeitä, perussärkylääkettä ja vähän vatsavaivoihin. Ja sitten tää on ehkä varusteiden ensiapu. Täällä on saumateippiä, teltan korjauspaikkoja ja makualustan korjaamiseen paikkoja ja alkoholiliinoja sitten putsaamisen ennen liimaamista. Sitten keittiöpuoli, 2 litran suoratimella oleva tällainen rakko. Se kulkee repus, mutta muuten on runkolaukku sisältö. 0,5 litran titaanikattila, pieni keitin. Tänne mahtuu 200 gramman kaasu tänne sisälle. Pieni tuulisuoja, sytkä, vedenpitävät tulitikut, puukko, kaikkeen sellaisen pieneen leivän halkaisemiseen ja semmoiseen. Taas on otettu vähän palaa pois, että mahtuu pienempään. Lusikka, sitten hiilikuituputken pätkä, mitä voin käyttää sitten tiskiharjan kanssa. Ja tai käyttää sitten vaikka pillinä tai jotain muuta vastaavaa, mutta siis sen verran pitkä, että pystyy pesemään pullon sisäpuolelta. Ja sitten tiskiharja, ihan perus tiskiharja, mikä on vaan rälläköity niin pieneksi kuin se viittii rälläköidä. Sitten ruoanhaudutuspussi, eli ihan perus tällainen retkiruokapussi, mikä on vaan pesty. Näitähän voi siis käyttää kymmeniä kertoja. Real Turmatti ainakin on kestänyt ainakin 20 ruoanvalmistuskertaa. Nämä on täällä pienessä Dynema-pussissa. Sitten on erikseen pieni ruokapussi Dynemasta. Ruoanroikutussetti, että jos pitää karhualueella pistää puunokselle ruokaroikkumaan yöksi, niin täällä on millistä Dynema-narua ja karabiinihaka. Narua on joku 12 metriä. Sitten pyörähuoltohommat. Ne on täällä itse tehdyssä pussukas.
Itse asiassa varapinnat on kyllä tuolla runkolaukussa, mutta anyway. 4 varapinnaa, 2 eteen ja 2 taakse. Nippusiteitä. Korvaamattomat pihdit moneen käyttöön. Nämä on kyllä loistavat. Suosittelen kaikille retkipyöräilijöille näitä mukana. Avain, jolla saa pakan kiristettyä ja jarrulevyn irrotettua. Tähän rälläköin kaksi hyvää työkalua pienemmäksi ja hitsasin ne yhteen. Perus multituuli. Pieni pussi, missä on ohutta narua, rautalankaa, teippiä. Naru on sama narua, millä tuulilla siellä leikataan autosta pois. Sellaista tosi ohutta ja venymätöntä nailon narua. Sitten pieni tällainen touhulaatikko, missä on kaikkia renkaan paikkaustupelesjuttuja ja siis kaikkea tästä pientä silppua, lukkopaloja ja varapultteja ja sieluja ja sen sellaista. Rengasraudat, varaklossit, parava jarrupaloja eteen ja taakse. Taakse on 2 ja eteen on 1. Varakorvake, vaihdevaijeri, 2 sisuria, 1 tupoliitto, mikä on kuullut kyllä niin paljon huonoa näistä, että en tiedä millainen kuinka nämä oikeasti kestää, mutta käärin sen kelmuun ja pistin vielä pussiin, ettei sinne pääse vaan mikään kura rikkomaan sitä. Ja sitten ihan perussisuri. Pieni pullo litkua, ketjuöljyä ja pieni rätti. Reksiä ei ole sisällä. Reksi ei ole mun mielestä oikein vesikeleillä kovin hyvä, mutta pullo on pirun hyvän kokoinen, niin olen hyödyntänyt sitä sitten. Joo, siinäpä oikeastansa majoitus vielä. Eli makuupussi Cumuluxen X-Lite 300 on ollut kyllä huippuhyvä makuupussi. Sitten on Old solumuovipatja. Tää on kans loistava, tykkään. Tästä voi tehdä vaikka mitä. Ja hyvä suoja sitten makualustan alle, että pienentää mahdollisesti tulee reikiä. Thermorestin Uberlight. Pienillä parannuksilla tehty. Eli täällähän on siis, nämä kulmat on tosi teräviä ja nämä ilmeisesti rikkoo aika usein sitten tämän alustan, niin on nyt teipannut 3 kertaa siihen saumateippiä päälle, että se kestäisi vähän paremmin. Täyttöpussiin on adapteri, että voi siis käyttää tätä Expedin täyttöpussia. Thermorestin pussi on niin hidas. Laskin, että tämän makualustan pystyy täyttämään Expedin tällä siis täyttöpussilla puolet nopeampaa, eli ei mene kuin vähän reilu minuutti. Thermorestilla meni yli 2 minuuttia. Perusretkityyny, teltta keskisalko, hiistoinen hiilikuituinen tällainen perussalko, teltta, eli Lansan 1 Pro, 1 hengen semmonen 1 kerrosteltta. Tosi toimiva ollut. Ja kappas, siellähän se tää mun otsavalokin on siellä. Tätä vähän etinkin, että missähän muuten mahtaa olla, mutta on hyvä, että se löytynyt. Oli nimittäin jo lähdössä ostamaan uutta tänään. No, samalla voisi kyllä esitellä senkin sitten, että minkä otsavalon otan mukaan. Se on täällä teltan sisällä, missä mä nyt sen näin, mutta siis 10 euron Motonetin otsavalo USB-C-ladattava. Se oli mulla kriteeri ja pieni, kevyt. Halpakin vielä kaiken lisäksi, mutta ihan riittävä. Jees. Sitten tietysti reppu tulee vielä selkään. Tällainen Salomonin 12 litran reppu, missä mä en nyt oikeastaan kuljeta mitään muuta kuin juomarakkoa. Että on sitten varakapasiteettina vaan ruoan ja juomien ja kaiken muun kantamiseen. En pidä ongelmana reppuselässä ajamista, kunhan se ei ole painava. Ja toi on käytännöllinen kuitenkin sitten. Hyvät pienet etutaskut, niin sinne voi laittaa kaikkea, niin se on hyvä. Mutta tällaisen etupilla oikeastaan sitten mennään. Pyörän painon vielä katsoin, että mitä tulee painamaan pyörä sitten. Sellainen niin sanottu kuiva paino. Jees. Nyt vaan pyöräpakettiin ja laatikkoon ja
sitten illalla lentokenttää kohti. Pyöräpaino. Aika lailla sellainen kuivapaino on 21 kiloa. Siihen tulee vielä yksi sisuri, minkä vasta sieltä, koska on unohtanut. Ja haluan uuden, en halua sellaista, mikä on 3 vuotta kulkenut jossain pyörälaukussa. Ja sitten tulee vielä lisäksi yksi T-paita, eli alle 22 kiloa on kuivapaino. Jos tuntuu, että vaikka kuinka paljon olisi aikaa tähän reissun valmisteluun, niin aina se on kiire lopuksi. No siitä paketti matkaa. Onpa kiva, kun on renkaat.